Me aloitamme nyt tämän sanan vähän toisella tavalla kuin oikeastaan koskaan ennen kuin luen sanaa. Minä näytän teille jotakin. En tiedä, kuinka hyvin tämä näkyy sinne netin kautta ja TV7 kautta, mutta täällä olevat näkevät. Olen tämän tehnyt joskus aikanaan ja jotkut hebreaa taitavat tämä varmasti myöskin lukea, mutta siinä lukee nimi, jota ilman ei ole pelastusta yhdellekään toiselle. Siinä lukee nimi, joka riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja asetti ne julkisen häpeän alaiseksi. Siinä lukee nimi, jonka edessä pilkkaajatkin. Olkoot kansan edustajia, opetushallitusta, setaa tai mitä tahansa, joka meidän pieniä lapsiamme myrkyttävät tänä päivänä. Tämän nimen edessä pitää kerran jokaisen polven notkistuman ja jokaisen kielen tunnustaman Isän Jumalan kunniaksi, että Jeesus Kristus on Herra. Tässä lukee Jeshua hebrean kielellä. Te näette tämän keskimmäisen kirjaimen, tällaisen kolmisakaraisen kirjaimen. Mä sanon siitä nyt jotakin, mitä suurin osa ilmeisesti täällä ei tiedä, ehkä siellä vastaanottimien ääressäkään. Hebreat taitavat tietävät, että tuo kirjain on Shin-kirjain hebrean kielessä. Mutta se ei ole mikä tahansa kirjain. Israelissa juutalaisten kotien ovipielessä, kun on sellainen pieni rukousrasia ovipielessä, niin siellä on Shin-kirjain. Ja se on symbolisoimassa juutalaisten ikiaikaista uskontunnustusta. Shma Israel Adonai Eloheinu Adonai Echad. Kuule Israel, Herra meidän Jumalamme, Herra on yksi. Ja sitä symbolisoimassa on Shin-kirjain. Mutta me tulemme loppupuolella katselemaan myöskin Israelia ja Jerusalemia. Ja kun Raamattu sanoo, että Jerusalem on suuren kuninkaan kaupunki ja että se on Israelin ikuinen jakamaton pääkaupunki ja että Herra on asettanut oman nimensä tuohon kaupunkiin, että se on hänen asuinsijansa, niin tiedättekö, tässä on Jerusalemin kaupungin pohjapiirros. Niin hämmästyttävä asia kuin se voikin olla. Tässä on Kidronin laakso, keskellä menee Tyyropoijon laakso ja sitten täältä alhaalta lähtee Hinnomin laakso ja menee tätä länsireunaa, Jerusalemin länsireunaa sakarana. Tämä Jumalan kaupunki on rakennettu Shin-kirjaimen päälle. Ja ei ihme, että kaikki valtias Jumala sanoo, että siihen ei parane mennä koskemaan ilman vakavia seurauksia. Hänen silmänsä katsovat sitä vuoden alusta sen loppuun saakka tavalla kuin ei ainoatakaan toista kaupunkia tämän pallon päällä. Ja Jumala auttakoon, että tässä kansassa ei koskaan noustaisi vastaan Jumalan kansaa, eikä sitä, mitä Israelin pyhä on maansa ja kansansa ja kaupunkinsa suhteen päättänyt. Että me olisimme mukana kaikessa siinä. Me luemme tähän alkuun kaksi Raamatun kohtaa. Minä mietin vähän, että lukisinko minä ääneen. Täällä on kuitenkin monia sellaisia, jotka eivät ole saaneet tekstiviestiä, jonka eilen lähetin. Katsotaan, luenko sen, mitä olen siihen kirjoittanut. Mutta kaksi Raamatun jaetta, 4. Mooseksen kirja luku 10 ja sieltä jae 10. Ja sitten suoraan siihen Efesolaiskirjeen 6. luku jae 12. Ja luen nämä jakeet peräkkäin, aivan niin kuin ne olisivat peräkkäin Raamatussa ja hengellisesti puhuen ne sitä ovatkin. Näin me luemme. Puhaltakaa torviin, jae 9, kun te lähdette maassanne taisteluun vihollista vastaan, joka ahdistaa teitä, puhaltakaa torvilla hälytys.
Silloin Herra teidän Jumalanne muistaa teitä ja te pelastutte vihollistenne käsistä. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailman valtiaita vastaan ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Jos minä nyt löydän nopeasti täältä puhelimelta, niin minä luen sen viestin, jonka minä monille lähetin. Pikku hetki. Shalom ystävät, meidän on noustava pienten lastemme, koululaisten, nuorison, tämän maan ja kansan, Jumalan juutalaisen kansan, Israelin puolesta, paastoten ja rukoillen. Oltava valmiit sotaan nyt. Huomenna sunnuntaina, jos Herra suo, puhun aiheesta vain kammiossa, kun meidän nyt tulee rukoilla. Ja sitten psalmi 45, jakeet 4 ja 5 siihen alle. Me tulemme varmasti myöhemmin tässä sanassa lukemaan nuo jakeet. Ja yhtään vähemmästä ei ole kysymys. Meidän pienistä lapsistamme, koululaisista, meidän nuorisostamme tästä maasta ei koskaan historian aikana ole käyty niin järkyttävää taistelua, kun noiden pienten sieluista käydään tänä päivänä. Ja ketä ja mitä menee kärjessä tuossa taistelussa? Tämä sana on lähtenyt enemmänkin tulemaan sen tähden, että minä ajelin sunnuntaina elokuun 5. päivä Koivulan liikekeskuksen ohi kohti Kaarinaa. Ja siinä Koivulan kohdalla minä koin voimakkaan kehoituksen, Herra sanoo, mene ja osta tämän päivän Helsingin Sanomat. Minä teen sen erittäin harvoin. Minä tottelin, koska ääni oli niin selvä. Ja minä menin ja ostin Helsingin Sanomat. Ja siellä, oliko sivulla 5 vai 7, oli kirjoitus siitä hirmuista ajojahdista, joka Jyväskylän yliopiston kasvatustieteen professoria Tapio Puolimatkaa vastaan on käynnistetty. Ja yliopiston rehtorin Keijo Hämäläisen ilmoitus siellä, kuinka Tapio Puolimatkaa tullaan vaatimaan tilille siitä, että hän kirjoittaa tuollaisia kirjoituksia, blogeja lapsista, nuorisosta, siitä, miten heitä kasvatetaan, ja että nyt ollaan menossa jo sitä kohti, että pedofilia pitää pian laillistaa. Ja Tapio Puolimatka ottaa vastaan sanomattomia todistuksia maailmalta jo olemassa olevilta arvostetuilta tutkijoilta. Ja suokaa nyt anteeksi, tämä ei ole kaikkein herkimpiä asioita, mutta meidän täytyy olla hereillä, missä me menemme. Tuossa liikehdinnässä vaaditaan, että koska pieni lapsikin nauttii seksuaalista kosketuksista, niin aikuisella pitää olla oikeus harrastaa seksiä lapsen kanssa. Kun minä luin sen kirjoituksen, että Jyväskylän yliopiston kuulusteluun joutuu Tapio Puolimatka, ja ellei asia selviä, hänet erotetaan professorin virasta. Ja sillä hetkellä minä tiesin, Herra sanoi, kirjoita rehtori Keijo Hämäläiselle sähköposti. Ja minä kirjoitin, ja minä luen sen teille tässä. Professori Tapio Puolimatkaa koskeva kirjoitus Helsingin Sanomissa 5.8.2018. Kunnioitettu rehtori Keijo Hämäläinen, lähestyn teitä tänään sunnuntaina 5.8.2018 Helsingin Sanomissa olleen professori Tapio Puolimatkaa koskevan kirjoituksen johdosta. Se veti hiljaiseksi, kun yhtä niistä harvoista vaikutusvaltaista julkisuuden henkilöistä, jotka vielä taistelevat terveen, luonnollisen avioliiton, kotien, perheiden ja lasten terveen kehityksen puolesta, vaaditaan siitä tilille. Tasa-arvoon ja tasavertaisuuteen vedoten.
ja annetaan joidenkin ajan hengen täyttämien opiskelijoiden viesteille suurempaa tieteellistä arvoa kuin professori Puolimatkan blogeille, joissa hän vastaan sanomattomien faktatietojen kautta osoittaa, minkälaisiin mielettömyyksiin ja mielivaltaisuuksiin seksuaalikasvatusta ollaan, ei vain koulujen ala-asteella, vaan päiväkodeissa viemässä. Minulla on 8-vuotias poika, joka kuultuaan esimerkiksi uusista äitiyslaista, että lapsella voi juridisestikin olla 2 äitiä, mutta ei yhtään isää, toi julki tieteellisempää näkemystä ja ymmärrystä tuollaisesta sairaasta laista kuin yksikään professori Puolimatkan päätä vadille vaativa opiskelija, opettaja tai kansanedustaja. Ja suvaitsevaisuus, tasa-arvo ja tasavertaisuus tässä ajassa. Kun professori Puolimatka ja eräät muut olivat lakivaliokunnan kuultavina ennen ratkaisevaa äänestystä uusista avioliittolaeista, kansanedustaja Eva Biaudet esitti tieteellisen diagnoosinsa, että kristillisen vakaumuksensa tähden professori Puolimatka ei ole pätevä kommentoimaan avioliittoa, perhettä, lapsia, avioliittoa koskevia kysymyksiä. Se oli kaikkien riman alitusten äiti. Mutta se kuvasi tieteellisyydessään tätä syvästi sairastunutta aikaa. Suvaitsevaisuus, tasa-arvo. Tässä ajassa hyväksytään kaikki muu lähtökohtaisesti, paitsi jo biologiaan perustuva totuus miehestä ja naisesta. Kaikista poikkeamista ollaan tekemässä normeja. Lähtökohtaisesti luonnollisen ja terveen puolesta puhuminen vaiennetaan. Ettehän te halua sellaisen suvaitsevaisuuden rivistöihin liittyä. Ihmiskunnan surullinen historia on tulvillaan esimerkkejä kerran niin loistavien kulttuurien pohjattoman murheellisista romahduksista. Rooma on tieteellisesti ehdoton totuus, että sen niiden luhistuminen alkoi ja johtui luonnollisen ihmisarvon alennusmyynnistä, moraalin täydellisestä rappiosta, luonnottomista ja vääristyneistä seksuaalisten viettien kontrolloimattomasta tyydyttämisestä ne mätänivät sisältä päin. Kunnioitettu rehtori Tapio Puolimatka tarvitsisi ja ansaitsisi nyt koko tiedeyhteisön sen todellisen, kaiken kunnioituksen, arvostuksen ja täyden tuen siinä mittaamattoman arvokkaassa työssä, jota hän kasvatuksen, kasvatustieteen, lasten, kotien, avioliittojen ja perheiden puolesta tekee, kunnioittaen Esa Heiska. Me elämme tällaisessa hetkessä tänä päivänä. Minä huomasin liian myöhään. Eeli oli viime vuonna, niin kuin tiedätte, ensimmäisellä luokalla. Hän oli muuten, ei ollut täyttänyt 7 vuotta silloin, kun hän kommentoi noita uusia äitiyslakeja ja muita. Hän oli viime vuonna ensimmäisellä luokalla. Minä huomasin liian myöhään, että huhtikuussa tuli Vanhempainliitolta kysely, jonka pyydettiin vastaamaan. Siinä kysyttiin lapsen vanhemman sukupuolta. Pitää täyttää itsestään, onko mies vai nainen vai joku muu. Sitten siinä kysyttiin sen lapsen sukupuolta, siis tässä tapauksessa Eelin. Ja täytyy täyttää, onko hän poika, tyttö vai joku muu. Rakkaat ystävät. SETA ja kaltaisensa järjestöt ovat syöttämässä seksuaalikasvatuksen vääristyneitä luonnottomia oppejaan jo päiväkodeista ja eskareista alkaen ja ala-asteelle. Ja johdantosana, jota me luimme alussa, me olemme sodassa, me olemme taistelussa, me olemme hetkessä, jolloin näitä valtoja ja voimia vastaan eivät liitä psykologiset moraalikeskustelut. Tarvitaan paaston ja rukouksen,
aseet käydä näitä syvyyden ja pimeyden henkivaltoja vastaan, jotka ovat tuhoamassa koko nousevaa sukupolvea kylvämällä heidän puhtaaseen viattoman pikkutytön ja pikkupojan sydämeensä nuo luonnottomat ja kierrot opit ja heittämällä roskakoriin Jumalan järjestyksen. Rakkaat ystävät, en sanonut sattumalta, olkoon kansan edustaja, selkärangaton kansan edustaja tai selkärangaton koululaitos, selkärangaton vanhempainliitto, seta, kuka ja mikä tahansa, niin he tulevat vastuuseen pyhän Jumalan edessä näistä asioista. Ja nyt kaikella Herran pelolla muutamia Raamatun kohtia liittyen tähän, mitä Raamatun Jumala sanoo näistä asioista. Matteus 18, jakeesta 5. Luetaan jakeesta 1, tulee asiayhteys. Sillä hetkellä opetuslapset tulivat Jeesuksen luo ja kysyivät, kuka on suurin taivasten valtakunnassa. Niin Jeesus kutsui luokseen lapsen, asetti hänet heidän keskelleen ja sanoi, totisesti minä sanon teille, ellette käänny ja tule lasten kaltaisiksi, te ette pääse taivasten valtakuntaan. Joka siis nöyrtyy tämän lapsen kaltaiseksi, se on suurin taivasten valtakunnassa. Ja joka minun nimessäni ottaa luokseen yhdenkin tämän kaltaisen lapsen, se ottaa luokseen minut. Ja sitten, tässä on Herran sana setalle, tässä on Herran sana kansan edustajille. Tässä on Herran sana opetushallitukselle. Joka viettelee yhdenkin näistä pienistä, jotka uskovat minuun, sille olisi parempi, että myllyn kivi ripustettaisiin hänen kaulaansa ja hänet upotettaisiin meren syvyyteen. Se on Herran sana tähän hetkeen, missä me olemme. Raamatun Jumala tietää, että tällainen aika oli tulossa. Ja Jeesus jatkaa täällä jakeessa 7. Voi maailmaa viettelysten tähden. Viettelysten täytyy kyllä tulla, mutta voi sitä ihmistä, jonka kautta viettelys tulee. Minä en haluaisi olla niissä tamineissa silloin, kun kaikkivaltias Jumala ottaa tilille ihmiset. Kuka tahansa meistä aikuisista on kallisarvoinen. Ja Jumala haluaa kaikilta tältä luonnottomalta kylvöltä meidät varjella. Mutta hänen ohjelmassaan ensimmäisenä ovat pienet puhtaat lapset. Ja voi sitä, joka näihin lapsiin näillä luonnottomuuksilla käy käsiksi. Mutta kun nämä asiat etenevät, minä käännän. Valitusvirret. Sen toinen luku ja jae 19. Yhtään vähemmästä ei ole tällä hetkellä kysymys meidän pienten lastemme kohdalla. Nouse, huuda ja valita yöllä, kun vartiohetket alkavat. Vuodata sydämesi kuin vesi Herran kasvojen eteen. Kohota kätesi hänen puoleensa pienten lastesi elämän puolesta, jotka nääntyvät nälkään kaikkien katujen kulmissa. Tämän luonnottoman kylvön alla he nääntyvät nälkään, jos sinä ja minä emme herää ja käyttää taisteluun meidän nousevan sukupolvemme puolesta. Ihmisten sydämet huutavat Herran puoleen, tytär Sionin muuri, anna kyyneltäsi vuotaa virtana päivät ja yöt, älä suo itsellesi lepoa, älkööt silmäsi ummistuko. Nouse, huuda ja valita yöllä, kun vartiohetket alkavat. Vuodata sydämesi kuin vesi Herran kasvojen eteen. Kohota kätesi hänen puoleensa
pienten lastesi elämän puolesta, jotka nääntyvät nälkään kaikkien katujen kulmissa. Kun Donald Trump ja Vladimir Putin tapasivat Helsingissä, sain Leo Melleriltä ihan, siinä oliko edellispäivänä korkeintaan 2 päivää, pikaa hälytyksen, että voisiko tulla, kun tapaaminen presidenteillä oli maanantaina, sunnuntaina Savevalajan pajalle kokoukseen puhumaan ja rukoilemaan tuon tapahtuman puolesta. Ja minä olin siellä Eelin kanssa. Eeli halusi ehdottomasti mukaan. Kun tilaisuus oli ohi ja me astuimme Patmoksen parkkipaikalle, niin sillä hetkellä Trumpin auto ajoi muutaman metrin päästä meistä. Ja koko se pitkä autoletka poliisi saattuessa. Ja me jouduimme olemaan pitkän aikaa siellä kadun varressa, ennen kuin päästettiin. Poliisit olivat joka ainoassa risteyksessä ja helikopterit pörräsivät taivaalla. Ja kun me lähdimme jatkamaan matkaa siitä, niin ilman että johdattelin minkäänlaista asiaa, Eeli sanoi yhtäkkiä siinä moottoritien alkupäässä, että isi, kun Trumpin auto ajoi meidän ohi, niin mulle tuli sillä hetkellä Herralta sana, että siellä tullaan ottamaan esiin myöskin joitakin asioita siellä neuvottelussa, joilla tulee olemaan hengellinen merkitys. Se ei näy aivan vielä, mutta aikanaan se tulee julki. 8-vuotias poika. Sitten hän kuuli seuraavana päivänä, että Vladimir Putin ja Donald Trump ovat ottaneet Israelille myönteisen kannan joissakin asioissa. Me palaamme Putiniin tämän sanan loppupuolella. Trumpista on tiedetty ajat sitten, että hän haluaa seistä Israelin rinnalla ja olla tunnustamassa Jerusalemia ikuiseksi pääkaupungiksi. Mutta kun Eeli kuuli, että he ovat asettuneet Israelin rinnalle seuraavana päivänä, niin hän sanoi siihen, että isi, se, että ne asettuu julkisesti Israelin rinnalle, tietää ahdingon ja taistelun aikoja niille, jotka asettuvat Israelin rinnalle. Ja näin se on. Minä olen joskus sanonut tällä paikalla tuosta pienestä voimallista hengellistä laulusta, kuinka on sun sielus laita, minne kuljet matkamies? Lavea on tie tai kaita, kumpi niistä sinun ties? Ja sitten siinä on sellainen säkeistö, että eri tiet ja eri määrä, minne kulkijanne vie, kuolemaan tie päättyy väärä, elämään vie kaita tie. Mieti tarkoin matkamies, mihin päättyy sinun ties. Keskimmäisessä säkeistössä sanotaan, että on helpompi käydä nauraen kaikkien valtavirtausten mukana, kun seistä vaikka päähän iskettynä, päähän potkittuna, niin kuin alussa täällä jo kuulimme, pilkattuna ja häväistynä. On helpompaa ottaa löysempi tie, mutta se on niin. Jokainen, joka tässä ajassa ja hetkessä ottaa aseman Jumalan juutalaisen kansan maailmanlaajuisesti ja Israelin rinnalla, maksoi mitä maksoi. Jokainen tuntee myöskin taistelun ja iskut omassa olemuksessaan. Mutta sen ei tarvitse meitä säikäyttää. Miksi minä kerroin tämän? Minä kirjoitin sitten pienen, sitä ei oikein voi miksikään blogiksi sanoa, kunhan pieni kirjoitelma Patmoksen sivuille siitä kokemuksesta, mikä siellä oli. Ja siihen tuli sitten 3-4 vastaustakin ja jossakin siellä sanottiin, että niin vähän olisi tässä hyvä muistuttaa, että kammiossahan meidän tulee rukoilla. Ja sitten eräs toinen kirjoittaja sanoo, että kyllä se asia hyvä oli, rukoushaastaminen, mutta kun sieltä vähän se lihan minä tuli kirjoittajalta esiin. Ja sitten, että tällainen filistealainen henki meistä pitäisi saada pois. Minä sanon ihan nöyrästi, että se oli halpamainen heitto. Jumala on tuomarini, että sinne ei mennyt suuri Esa Heiska pullistelemaan. Minä olen 7-8 vuotta mennyt pitkin Suomen itärajaa, jos hyvä Jumala suo, aivan pian jälleen menen.
ja on täyttynyt erikoinen sanakin, jotkut täällä tietävät. Vuosia sitten sanoin eräille ystäville, että tulee päivä, jolloin minä ajan pitkin itärajaa punaisella autolla. Nyt minulla on punainen auto alla ja lähden aivan kohta sillä pitkin itärajaa. Rakkaat ystävät, kyllä Tomun ja Tuhan tasolta, pieneltä paikalta, oltiin rukoilemassa Patmos-talolla. Kukaan ei tehnyt siellä isoa numeroa itsestään ja lihastaan. Mutta kun joku haluaa päteä tuollakin tavalla, heitetään nyt vaikka, että sieltä nousi se iso minä esiin. Niin se hänelle suotakoon. Mutta vielä kerran, Jumala on tuomarini, että lähtökohta ei ollut se, eikä se tule olemaan, mutta sen olen kokenut Herran kasvojen alla, että haasteen, rukoukseen ja paastoon kaikki valtias Jumala tahtoo meille jättää meidän lastemme puolesta ja Jumalan juutalaisen kansan puolesta ja Israelin puolesta ja mitä siellä tapahtuu. Mutta muutama sana tuosta. Raamattua tuntevat, muistatte, mitä Jeesus vuorisaarnassa opetti rukoilemisesta. Matteus 6, jakeessa 6 on tämä. Mutta kun sinä rukoilet, mene kammioosi, sulje ovesi ja rukoile isäsi, joka on salassa. Isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut. Eräät vanhat käsikirjoitukset sanovat, että isäsi, joka salassa näkee, palkitsee sinut julkisesti. Herra tuo päivän valoon itse vaikuttamansa rukousvastaukset, kun niiden aika on. Nyt te, jotka ymmärrätte englantia, internetistä on löydettävissä jo Herran luona olevan Jumalan vartiomiehen David Wilkersonin pieniä 6-7 minuutinkin sellaisia eräänlaisia opetussaarnakatkelmia. Ja yksi niistä käsittelee rukousta. Ja nyt kun minä jaan sitä teidän kanssanne, niin minä vakuutan, että kovin korkealta en puhu. Kyllä Herra on minua itseäni ja ajan käyttöäni vienyt ensin parannuksen paikalle, kun näitä asioita olen tutkinut. Wilkerson menee aikaan ennen sitä, kun Herra lähetti hänet New Yorkin kaduille ja Nicky Cruz ja muita jengiläisiä alkoi tulla uskoon. Hän sanoi, että eräänä yönä Herra pysäytti minut. David, kuinka monta tuntia sinä käytät joka yö television äärellä istuen, etkä minun neuvottelussani ja rukoillen? Ja David Wilkerson joutuu syvällisen parannuksen teon paikalle. Hän ei voi muuta kuin tunnustaa, näin se Herra täsmälleen on ollut. Hän tekee syvällisesti parannusta. Ja sitten Herra laittaa myöskin koetukselle. Ei hän heti saanut vastauksia, kun hän muutti ajankäyttökurssiaan. Hän sanoo siinä, että meni 2-3 kuukautta. Sinä aikana Herra koetteli, tarkoittaako hän sydämessään sitä, mitä hän nyt on lähtenyt tekemään. Ja sitten Herra ilmestyy ja sanoo hänelle, lähde New Yorkin kaduille. Vanha, paha New York. Pieni laiha maalaissaarnaaja pelkäsi pelkäämästä päästyäänkin kävellessään suurkaupungin katuja. Ja hän ei ymmärrä, mikä on, kun hän menee siellä pelokkaana kävelle, niin kaikki prostituoidut ja huumediilerit ja muut luikkivat pakoon kulmien taakse. Jumala laittoi enkelinsä lähettämänsä miehen mukana. Ja niin alkoi voimallisesti tapahtua Herran tekoja. Wilkerson painottaa sitä, että se henkilökohtainen rukoussuhde ja yhteys Jumalan kanssa, sen täytyy olla totta jokaisella meillä. Ja me emme tee tyhjäksi tänäänkään sitä. Mutta jotakin, mitä tässä Jeesuksen sanassa monesti jää ottamatta huomioon, se ei tarkoita pelkästään jotain fyysistä paikkaa,
että erota sellainen ja sellainen komero rukoukseen minun kasvoini alla, ja siellä sinä olet kammiossa. Se voi tarkoittaa ja tarkoittaa sitäkin, että vain Herralle kahden keskistä aikaa erotetaan. Ehdottomasti tarkoittaa. Ja jos sitä ei ole, niin ei saada mistään muustakaan rukouksesta todella syvällistä taivaallista vastausta. Sama koskee Jumalan sanaa. Vaikka Paavali seisoisi tässä tänä päivänä, jos täällä istuu joku ystävä, joka et vaali henkilökohtaista suhdetta Herran kanssa ja hänen sanaansa, ei se kovin hirmuisen paljon sinua hyödyttäisi. Herra haluaa kaikkien meidän kanssamme henkilökohtaisen suhteen elävän Jumalan kanssa. Ja sitten saa siitä, mitä hän toisten palvelijoidensa kautta ja välityksellä haluaa jakaa. Rukous, kammio, rukous. Tiedättekö, tämä hebrealainen vanha ajattelu piti sisällään ja yhä pitää myöskin sen, että se ei tarkoita pelkästään jotakin fyysistä paikkaa, joka on erotettu kuin rukouskammioksi. Meissä on henki, sielu ja ruumis. Meissä on se sisin jokaisessa ihmisessä. Se on paikka, jonka elävä Jumala haluaa puhua. Ja se on paikka ensin tunne maailmaan, sielun elämään. Meidän pienille viattomille lapsillemme kylvetään sitä myrkkyä, koska sielunpohjainen saatana on päättänyt tuottaa kokonaisen sukupolven, joka on sisintään myöten vääristynyt eikä kykene kuulemaan enää elävän Jumalan ääntä. Me elämme siinä tänä päivänä. Mutta kun Herra pyytää meitä menemään kammioon, hän tarkoittaa sillä myöskin sitä, että olkaa niin tosissanne siinä rukouksessa, että menette sinne sisimpäänne, jossa minä henkeni kautta asun. Ja siellä tarkoittakaa sitä Jumalan pyhien kasvojen alla, mitä te rukoilette. Ja silloin tällainen, itsekin olen monta kertaa sanonut sodan ajoilta, vaikkapa Lahden Joutjärven kirkko oli sellainen paikka, että lävitse yön pimenetyssä kirkossa jopa 3000 ihmistä oli polvillaan elävä Jumalan kasvojen alla tämän maan ja sen itsenäisyyden puolesta. Ja nyt rakkaat ystävät, kun siellä oli sellaisia rukoilijoita, jotka tarkoittivat sitä, mitä he puhuivat taivaan Jumalalle, niin he olivat kuin kaksinkertaisessa kammiossa, vaikka heitä oli 3000, niin se ei estänyt sitä, että Jeesuksen tarkoittama kammiorukouskin toteutui, koska he olivat sisimmässä ihmisessään elävän Jumalan kasvojen alla. Ja sitä Herra tahtoo ja tarkoittaa tässä ajassa. Ja sitten ne Jumalan vastaukset tähän asiaan. Me käännämme Joelin kirjan, kun luin sen viestin, minkä lähetin monille, ja tiedän, että Herra minulta kysyi sitä. Jos sinä todella tarkoitat seistä lapsesi, lastesi, ystäviesi, lasten nousevan polven rinnalla ja puolesta, kaiken tämän luonnottomuuden keskellä, niin sinun täytyy olla valmis. He tarvitsevat aikuisten rukousta ja paastoa nyt, että he selviävät siitä helvetillisestä myrkyn kylvöstä, jota heihin suolletaan tässä ajassa. Ja sitten, että Herra myöskin saa sellaisen yhteisen rukouksen ja paaston. Ja nyt minä olen koettanut työntää tätä kauemmaksi, mutta minä en pääse siitä. Ja vakuutan, että Tomun tasolta sanon senkin. Minä koen sellaisen haasteen Suomen Sionin seurakunnille, että taivaan Jumala kutsuu nyt seurakuntakokonaisuuksiakin. Erottakaa vaikka kokonainen viikko rukoukseen ja paastoon meidän nousevan sukupolvemme puolesta näitä helvetillisiä myrkyn kylväjä ja valtoja ja voimia vastaan. Erottakaa Israelin puolesta, kun se on menossa ankaraa koetusta kohti
suursodan kynnyksellä jokainen päivä ja yö tällä hetkellä. Hätähuudot tulevat Israelista joka päivä minun sähköpostiini. Päivin ja öin hätähuudot. Jälleen kenraalin, Israelin armeijan kenraalilta, rukoilkaa meidän kansamme puolesta, että me selviämme tässä ajassa, jossa me olemme. Ja monista instansseista sieltä. Nyt rakkaat ystävät, minä haluan puhua näiden niin sanottujen vapaiden suuntien, seurakuntien suuntaan. Ja niin kuin sanoin, minä sanon tämän tomun tasolta. Täältä puuttuu kaikista kokouksista, joissa itse olen saanut olla. Monia sellaisia, joita koen läheisinä ystävinä, saarnaajia myöten vapaissa suunnissa, joita arvostan erittäin suuresti, eivät missään tapauksessa tule näihin kokouksiin. 2-3 syitä. Joillakin vain ylpeys. Ylpeys ei salli tulla tuosta ovesta sisälle. Joillakin se, että eivät halua tulla leimatuiksi olemalla sen ja sen metsään menneen saarnaajan kuulijajoukossa. Joillakin se, että ovat niin paljon ja pitkän aikaa kylväneet mainemurhan kylvää allekirjoittaneen suhteen, etteivät pysty tulemaan, elleivät tee parannusta. Mutta se haaste, jonka minä olen saanut, minä nöyrästi pyydän sitä vapaiden suuntien seurakunnat. Unohtakaa minun henkilöni. Unohtakaa, että Esa Heiska pyysi tällaista. Menkää elävän Jumalan kasvojen alle. Viekää seurakuntanne, paikalliset seurakuntanne. Viekää ne viikoksi rukoukseen ja paastoon elävän Jumalan kasvojen alla. Me menetämme muuten nousevan sukupolven. Ellemme me sitä tee. Profeetta Joelin kirja. Me vahvistamme sanalla sen, että ei vain yksittäistä kammiorukousta, vaan Jumalan kansan yhteinen rukous ja paasto näiden asioiden kohdalla. Joel 2, jakeesta 12. En ole ihan varma, onko se jaejako vähän toinen 3-3 käännöksessä. Minulla on Raamattu kansalle käännös, mutta täällä on väliotsikko Repäiskää rikki sydämenne. Mutta vielä nytkin sanoo Herra, palatkaa minun luokseni kaikesta sydämestänne, paastoten itkien ja valittaen. Reväiskää rikki sydämenne, älkää vaatteitanne, palatkaa Herran teidän Jumalanne luo. Hän on armahtava ja laupias, pitkämielinen ja hyvin armollinen, ja hän katuu pahaa. Ehkä hän vielä muuttaa mielensä, jättää jälkeensä siunauksen, ruokauhrin ja juomauhrin Herralle, teidän Jumalallenne. Puhaltakaa pasuunaan Sionissa, kuuluttakaa pyhä paasto, kutsukaa koolle juhlakokous, kootkaa kansa, pyhittäkää seurakunta, kutsukaa koolle vanhimmat, kootkaa lapset. Nekin, jotka rintoja imevät, lähteköön sulhanen huoneestaan ja morsian kammiostaan. Eteishallin ja alttarin välillä itkekööt papit, jotka palvelevat Herraa. He sanokoot, sääli Herra kansaasi, älä anna perintöosaasi häväistäväksi, kansojen sanan parreksi. Miksi kansat saisivat aiheen sanoa, missä on heidän jumalansa? Joelin päivinä sana saattoi tuosta jatkua, niin Herra kiivaili maansa puolesta ja sääli kansansa. Meillä ei ole paljon aikaa. Löytäisinköhän minä. Nautin Soilen kanssa puheeksi. Aivan tässä hiljattain, ennen kuin olin saanut sitä, minkä nyt
Jos minä en saa sitä esiin, niin sitten minä kerron sen kyllä ulkomuistista riittävällä tarkkuudella. Se, mitä minä sanoin Soilelle, kyllä se tuli täältä. Stand up for your parental rights. Nouskaa seisomaan vanhemmuuden oikeuksienne puolesta. Minä en ollut saanut tätä silloin, kun sanoin Soilelle, että minä en halua pelotella, mutta tiedätkö, että kaukana ei ole välttämättä se aika, kun minun annetaan enää julkisesti puhua näitä. Voidaan vaatia vaiennettavaksi valtiovallan opetushallituksen tätä luonnotonta kylvyä tekevien eri instanssien toimesta. Ei tuollainen muinaisjäänne saa nousta noita puhumaan enää julkisesti. Mutta ei siinä kaikki. Minä sanoin, että niin järkyttävä kuin tämä on sanoa, voi tulla päivä, että tulee vaatimus, viranomaisvaatimus, että minä en saa enää kasvattaa Eeliä, kun en suostu taipumaan tämän luonnottomuuden keskellä. Minä olin kuullut jo monelta asiantuntijalta, että yhtään liikoja et kuvittele. Sellainenkin päivä lähestyy. Ja sitten minä sain tämän kirjoituksen USA:sta Breaking Christian News -uutispalvelulta. Rakas lukija, hallitus on repimässä pois kaikkia kristittyjen vanhinten oikeuksia sellaisella radikaalilla vasemmistosiiven ideologiallaan. Ja sitten, uusi laki Ontariossa Kanadassa sallii hallituksen pakkokeinoin ottaa lapset heidän perheiltään ja heidän vanhemmiltaan, jotka kieltäytyvät tästä gender-ideologiasta, tästä sateenkaari-ideologiasta, tämän luonnottoman avioliiton ideologiasta. Se on siis säädetty jo Kanadan Ontariossa. Hallitukselle annetaan valtuudet pakkokeinoin ottaa lapset tällaisilta vanhemmilta. Ja USA-lainen lähde, joka tämän kirjoittaa, että Jumalalle kiitos, meillä ei aivan vielä ole näin, mutta se tulee meitä kohti koko ajan. Ja sitten hän haastamalla haastaa lasten, uskovien kotien vanhempia nousemaan nyt, kun vielä ehtii taisteluun ja vastustamaan tätä ilmiötä, joka käyntiin on lähtenyt. Ja tässä, ystävät, tässä me olemme myöskin Suomessa. Kaikki tämä on pyyhkimässä yli maan piirin. Kaikki tämä on johtamassa siihen, että hengellisesti puhuen, meidän lapsemme ovat pian kaikkien katujen kulmissa itkemässä ja nääntymässä Jumalan sanojen kuulemisen nälkään, tervettä elämää vahvistavan ja antavan elämän sanojen puuttumiseen. He itkevät kohta kaikkien katujen kulmissa. Jos Jeesuksen seurakunta ei herää ajoissa tässä maassa ja käy paastoin ja rukouksin taistelemaan, niin kuin alussa luimme, nämä taistelut jonkin kansan edustajien luonnottomien avioliittopäätösten kohdalla. Ja sinä kuulit, mitä kirjoitin Keijo Hämäläiselle, se Eva Biodén järkyttävä kommentti, kun Tapio Puolimatka, Pasi Turunen, Jukka-Pekka Rahkonen ja eräitä muita oli Juha Ahvio lakivaliokunnassa ennen sitä ratkaisevaa avioliittolainsäädäntöä. Eva Biodén käyttää puheenvuoron, että Tapio Puolimatka ei ole kristillisen vakaumuksen tähden kelvollinen esittämään näkemyksiään avioliitosta ja lapsia koskevista kysymyksistä. Se on ennakkotapaus.
tätä kohti ollaan menossa. Tämä ajan henki on tekemässä juuri sitä. Nuo ikivanhaan kirjaansa turvaavat ja siitä höpöttävät. Ne täytyy vaientaa, ne eivät elä tätä aikaa. Ja heiltä pitää riistää puheoikeuskin. Se ei ollut irrallinen heitto, se Eva Biaudet'n kommentti. En tiedä, mitä Keijo Hämäläinen on reagoinut tuohon kirjeeseeni. Se on mennyt monille muille uskoville Suomessa, vähän ympäri Suomea, myöskin sellaisena rukoushaasteella. Enkä tiedä, mikä Tapio Puolimatkan käsittelytilanne on Jyväskylän yliopistossa tällä hetkellä. Mutta näin tarkka Herra oli. Minä en ollut tietoinen, että kun 5. päivä sunnuntaina ajelin ja Herra sanoo, mene ostamaan Helsingin Sanomat. En ollut tietoinen, että edeltävänä perjantaina 3. päivä Tapio Puolimatka oli ollut haastateltavana Radio Patmoksen aalloilla tästä aihepiiristä. Mutta Herra tiesi, että minä en tiedä sitä ja hän piti tätä asiaa niin tärkeänä, että hän sanoi, mene ostamaan Hesari. Ja heti kun se oli lukenut kirjoita tälle rehtorille. Erittäin maailmanlaajuisesti, erittäin arvostettu, kunnioitettu fyysikko, tiedemies, tutkija, professori. Mutta rakkaat ystävät, olkoon meillä minkälaiset oppiarvot ja tittelit tahansa, jos Jumalan antama elämä puuttuu ihmisen sisimmästä, niin mitään eväitä ei ole vastustaa tätä luonnottomuutta, joka nyt on menossa. Sen tähden Herra sanoi vielä kirjoittaa rehtorille, että Tapio Puolimatka tarvitsisi ja ansaitsisi nyt koko tiedeyhteisön varauksettoman tuen, rohkaisun ja rinnalla seisomisen, kun hän taistelee vielä kotiemme, perheidemme, lastemme, avioliittojen, kaiken terveen puolesta. Jumala suokoon, että näin olisi. Sieltä kammion rukouksesta, missä se oli, saa nähdä, joudunko minä ottamaan sen 3.3. käännöksen, kun tästä ei oikein näkömuistilla löydy vieläkään tästä Raamattu kansalle -käännöksestä, mutta apostolien tekojen 5. luvussa, kun apostoleita vainotaan ja pistetään vankeuteen Herran sanan julistamisesta, niin siellä apostolien 4. luvussa, jakeesta 23, vapaaksi päästyään apostolit menivät omiensa luo ja kertoivat kaiken, mitä ylipapit ja vanhimmat olivat heille sanoneet. Sen kuultuaan he kaikki yksimielisesti korottivat äänensä Jumalan puoleen ja sanoivat, valtias, sinäkä olet tehnyt taivaan ja maan ja meren ja kaiken, mitä niissä on. Sinä olet pyhän hengen kautta puhunut meidän isämme, palvelisi Daavidin suulla. Miksi pakanat pauhaavat ja kansat ajattelevat turhia? Maan kuninkaat nousevat ja ruhtinaat kokoontuvat yhteen Herraa ja hänen voideltuansa vastaan. Tässä on kaiken taistelun syvin tähtäyspiste. Herraa ja hänen voideltuaan ja Jumalan ohjelmaa vastaan, joka ihmisille ja ihmiskunnalle on tarkoitettu. Todellakin tässä kaupungissa kokoontuivat niin Herodes kuin Pontius Pilatuskin yhdessä pakanoiden ja Israelin heimojen kanssa pyhää palvelijaasi Jeesusta vastaan, jonka sinä olit voidellut. He tekivät kaiken, minkä sinun kätesi ja päätöksesi oli ennalta määrännyt tapahtuvaksi. Ja nyt Herra, katso heidän uhkauksiaan ja anna palvelijoittesi puhua täysin rohkeasti sinun sanaasi. Ojenna kätesi niin, että sairaat parantuvat ja tunnustekoja ja ihmeitä tapahtuu sinun pyhän palvelijasi Jeesuksen nimen kautta. Kun he olivat rukoilleet, vavahteli paikka, jossa he olivat koolla ja he kaikki täyttyivät pyhällä hengellä ja puhuivat rohkeasti Jumalan sanaa. Heitä pannaan tämän jälkeen vielä vankeuteen. 5. luvun
ja kestä 17. Silloin nousi ylipappi, samoin kaikki hänen kannattajansa, koko saddukeusten lahko täynnä kiihkoa. He kävivät käsiksi apostoleihin ja panivat heidät yleiseen vankilaan. Mutta yöllä Herran enkeli avasi vankilan ovet, vei heidät ulos ja sanoi, menkää, astukaa esiin ja puhukaa temppelissä kansalle kaikki tämän elämän sanat. Minä tunnen taistelun pitkästä aikaa niin ankarana, että ei taida tämä pikkutakkikaan olla kuiva, kun aamenen päästään. Kaikki tämän elämän sanat, niin pyhäkössä kuin pyhäkön ulkopuolella. Tämän elämän sanoihin kuuluu myöskin se, että meidän pienet lapsemme saavat kuulla, että on rakastava taivaallinen isä, on syntejä anteeksi antava Jeesus Messias, on Herra, joka loi meidät mieheksi ja naiseksi, että Jumalan perustavaa laatua oleva sana kylvetään meidän pientemme sydämiin, niin että se ei minkäänlaisten aivopesujen ja muiden toimesta lähde sieltä, että he seisovat sillä paikalla. Minä olen kertonut teille täällä, eli ei ollut 6 vuotta, kun hän kuuli näistä asioista, että voisi olla 2 äitiä tai 2 isää. 2 äidin tapauksessa ei yhtään isää ja 2 isän tapauksessa ei äitiä. Minä sanoin silloin, että ei Eelille ole kukaan kertonut, miten pikkuihmisiä tehdään tähän maailmaan. Kun hän kuuli noista asioista, hän sanoi, mutta isi, jos perheessä on vain 2 äitiä tai 2 isää, niin sitten hän lakkaa lapsia syntymästä kokonaan tähän maailmaan. Ja sitten hän sanoi, kun kuuli, että noiden uusien äitiyslakien mukaan edes 18 vuotta täyttänyt ei saa tietää biologista isäänsä. Teidän olisi pitänyt nähdä, miten Eeli sanoi. Vaikka minä en tietäisi, kuka minun isini on ja missään on, niin minä haluan saada sen selville, kuka on minun isäni. Ja toisinpäin, minä haluan tietää, kuka on minun äitini, kuka on minut synnyttänyt tähän maailmaan, jos minulla olisi vain kuin 2 isää. Se on lapsessa luonnostaan oleva, minkä Jumala on sinne laittanut. Mutta sitä vastaan tämä jumalaton laiton aika hyökkää nyt kaikella voimallaan. Rakkaat ystävät, minä sanoin, että loppupuolella meidän täytyy palata, saamme palata myöskin Israelia koskevaan sanaan. Minä sain Maiju sisarelta tällaisen, hänen sisaren sydämensä oli vuotanut kyyneleitä, kun näki edellisen muistikirjan niin repaleisena täällä. Ja hän osti tämän. Rabbi Batia Markovits lähetti minulle lauantaina kello 12.29, siis eilen 25.8. kello 12.29. Erittäin mielenkiintoisen sähköpostin koskien korkeaa veisua laulujen laulua, niin kuin se alkukielessä on laulujen laulu. Me menemme kohta tässä Raamattu kansalle -käännöksessäkin, mutta ennen sitä, ne hätähuudot, mitä Israelista tulee, se mieletön touhu, mikä siellä on käynnissä. Yhdessä päivässä voi lentää Gaasasta 200 palavaa leijaa Israelin puolelle. Ja valtava määrä on palanut. Hedelmäpuita, metsää, peltoja. Ja ne hätähuudot ja rukouspyynnöt särkevät sydäntä, jota sieltä tulee.
Minä kerroin siellä Patmoksen kokouksessa, että Donald Trump, niin hienoja asioita kun on tehnyt, niin rauhan suunnitelmassaan on ehdottomassa, että siitä Samarian ja Juudean alueelta siitä pätkäistäisiin pala tulevalle palestiinalaisvaltiolle. Ja minä luin profetiasta, joka on Manassin ja Efraimin sukukunnille lausuttu Raamatun alkulehdillä Mooseksen kirjassa, ensimmäisessä ja viidennessä Mooseksen kirjassa. Tiedättekö, toinen puoli Manassen sukukuntaa ja Efraimin sukukunta, heille annetut paikat ovat nimenomaan siitä keskisestä Israelista, Juudean ja Samarian alueelta, jota jumalaton pakanamaailma kutsuu länsirannan nimellä. Mutta profeetia Manassesta ja Efraimista sanoo, että joka menee koskemaan heihin, sellainen tulee kuin villiharan sarvien iskemäksi ja tulee maahan lyödyksi. Olkoon se USA, joka alkaakin tehdä kompromisseja, olkoon se Venäjä, olkoon se Syyria, olkoon se Suomi, olkoon se vaikka Timo Soini, hänen kirkkokuntansa roomalaiskatolinen kirkko ei missään tapauksessa anna Israelille sitä arvoa ja paikkaa, jonka Jumala sille antaa. Olkoon se kuka tahansa, joka koskee Jumalan määräämään alueeseen, Jumalan maan ydinalueilla. Minä en haluaisi niiden härän sarvien iskun alla olla. Mutta se on Jumalan profeetallisen sanan ilmoitus. Benjamin Netanyahu käynnisti lain, että Israelissa tulee olla nimenomaan juutalaisvaltio. Se on yhtä iso hansikkaan heitto ja haasteen heitto kuin Jerusalemin julistaminen jakamattomaksi pääkaupungiksi. Koko ajan puristuu maailman pakana kansojen paine yhä hirvittävämmällä tavalla kohden Israelia. Ja te, jotka tunnette Raamatun sanaa, tiedätte, että niin järkyttävää kuin se on ajatella, koko maailma tulee kääntymään Israelia vastaan. Olen sanonut tältä paikalta Benjamin Netanyahun sanat. Samalla kun hän kiitti Amerikan Yhdysvaltoja, hän tietää myöskin profeetallisen sanan. Ja hän sanoo, että tulee aika ja päivä ja alkaa jo olla, jolloin meillä Israelissa ei ole ketään eikä mitään toista ystävää kuin uskovaisten kristit. Maailmanlaajuinen joukko. Ja niin se on. Mutta meitä haastetaan siihen taisteluun. Israelista on tihkunut tietoja. Nyt me palaamme myöskin Vladimir Putiniin. Se, että hän antoi yhdessä Trumpin kanssa Helsingissä ikään kuin Israelia myötäileviä lausuntoja, se on silmänlumetta ja pelin pelaamista. Jos joku kuvittelee, että Syyrian julman diktaattorin Assadin henkilö painaa tämän vertaa Vladimir Putinille, niin hän erehtyy. Gogin henkivalta Putinin takana laskee vain, miten Syyriaa ja Syyrian Assadia voidaan käyttää hyväksi matkalla kohti Israelin vuoria. Ja nyt sieltä tihkuu jo tietoja, että Golanin tuntumassa on venäläisiä joukkoja jo. Venäjä on pystyttänyt tukikohtia Israelin jo aikaisemmin, mutta nyt tihkuu tietoja, että jo Golanin tuntumassa on venäläisiä joukkoja. Kello on äärettömän paljon. Keskellä tällaista aikaa minä olen saanut monia muita sähköposteja, joissa, niin kuin sanoin jälleen, pyytämällä pyydetään, tulkaa rukoillen seisomaan Israelin ja juutalaisen rinnalla. Minä vastasin rabbi Jehiel Eksteinin rukouspyyntöön pari viikkoa sitten. Kuva ja sana on julkaissut Jehiel Eksteinin kirjan Hiljaisia hetkiä Jeesuksen maassa.
Jehiel Eckstein lähetti minulle sähköpostin, jossa hän pyysi. Nyt minä sain ortodoksi rabbeilta 2 samanlaisen rukouspyynnön. Jos on jokin erityinen rukouspyyntö, kirjoita se meille tänne. Me menemme itkumuurille, juutalaiset ja kristityt uskovaiset yhdessä. Ja me rukoilemme teidän kaikkien puolesta. Kyllä minä murroin, kun yksi sähköposti alkaa. Esa, rakas Esa. Tässä on ojennettu rukouskäsi, jolla me muistamme sinua ja rakkaitasi itkumuurilla tänä päivänä. Se on juutalainen sydän, joka tunnistaa sen, kuka heitä rakastaa. Kun Jehiel Eckstainilta tuli tuo, onko erityinen rukouspyyntö, lähetä se tänne. Ei tullut mieleenkään sanoa, että vähän tässä on ollut flunssaa ja polveakin kolottaa ja jotakin muuta vastaavaa. Minä kirjoitin 2 rukouspyyntöä. Ensiksi, että tämä Suomen kansa ei koskaan nostaisi sormen päätä juutalaista ja Israelia vastaan. Ja toinen, että Suomen seurakunnat ottaisivat nyt niin kauan kuin aika on sellaisen horjumattoman aseman seistä Israelin ja juutalaisen rinnalla kaikissa tulevissa myrskyissä. Tässä on, rakas rabbi, minun 2 sydämeni rukouspyyntöä. Ja minä sain erittäin kauniin koskettavan kiitosviestin näistä rukouspyynnöistä. Siellä on tänään itkumuurilla, läntisellä muurilla, rukoiltu minunkin kurjan ja perheeni, rakkaitteni, läheisteni, ystävieni puolesta. Oi Jumala! Keskellä tällaista aikaa ja hetkeä, rabbi Batia Markovits, jos te jotkut kuuntelitte joskus, kun puhuin Radio Patmoksessa sarjaa Esran kirjasta, niin oli merkillinen asia. Ei rabbi voinut tietää, että minä aloitan Esran kirjasta puhumaan sarjaa. Häneltä alkoi tulla 2 ennen ensimmäistä osaa kommentaaria Esran kirjan luvuista. Ja nyt hän ei tietenkään tiedä, minkälaisten aiheiden kanssa täällä ollaan tänään. Song of Songs, laulujen laulu. Make haste, my beloved, and be thou like to a gazelle or to a young hart upon the mountains of spices. Korkea veisun, laulujen laulun viimeinen jae. Se kuuluu tässä Raamattu kansalle käännöksessäkin kauniisti. Riennä rakkaani ja ole kuin gaselli tai nuori peura tuoksuvilla vuorilla. 3:3 käännös sanoo balsamivuorilla ja tässä sanotaan tuoksuvilla vuorilla. Tämä rabbin kääntämä hebraasta espanjaan puhuu samalla tavalla. Tuo spices ei tarkoita tässä mausteita, vaan se tarkoittaa aromeja ja tuoksuja. Että niin siellä on edellä sulhanen puhunut. Hedelmätarhojen asujatar, ystävät kuuntelevat ääntäsi. Anna minunkin kuulla sitä. Näin sanoo ylkä, näin sanoo sulhanen. Ja siihen morsia vastaa yljälle, taivaalliselle yljälle. Riennä rakkaani ja ole kuin gaselli tai nuori peura tuoksuvilla vuorilla. Ja nyt rabbi kirjoittaa, mitä oikein ovat nuo tuoksuvat vuoret? Mistä siinä on kysymys? Almost all commentators agree that the mountains of spices mentioned in this verse is a reference to the Temple Mount in Jerusalem. Suurin osa kommentaattoreista on yhtä mieltä siitä, että tämä tuoksuvat vuoret viittaa tässä jakeessa temppelivuoreen Jerusalemissa. Siellä huipentuu kaikki taistelu tällä hetkellä.
Se käydään koko Jerusalemista, mutta niin kuin Pekka on täällä monta kertaa puhunut ja tulee puhumaan, se huipentuu temppelivuorella. Ja nyt nämä taivaalliset ihanat tuoksut, jota Jeesuksen morsian saaja tulee kokemaan, jolta paholainen haluaisi heittää pois meidän pienet lapsemmekin. Nämä tulevat temppelivuorelta. Rabbi jatkaa täällä. Nämä tuoksut viittaavat suitsutusuhriin, joka tuotiin temppeliin, joka sai aikaan suloisen tuoksun. Ja sitten juutalaisen historian viisaat, nyt sisaret, rakkaat sisaret, nyt te kuulette aivan ihanaa jotakin, mitä rabbi Markovits minulle kirjoitti. Tämä tuoksu oli ja on niin vahva, että naiset Jerusalemissa, heidän ei tarvitse käyttää mitään parfyymejä. Se riittää, tämä ihana tuoksu. Tässä jakeessa juutalainen kansa kääntyy Jumalansa puoleen, heidän rakkaansa puoleen, ja pyytävät, että hän kiirehtisi kuin gaselli tulemaan pian näille tuoksuville vuorille ja saattaisi lunastuksen täydellisesti päätökseen, että heidän Jumalansa jouduttaisi heidän paluutaan yhteyteensä ja pääsisi kansa kaikesta tästä ihanasta täydellisesti osalliseksi. Oi mitä tekstiä, oi mitä tekstiä, rakkaat ystävät. Kun Paavali kirjoittaa juuri tällä hetkellä, se tulee minulle Efesolaiskirjettä, sen viidettä lukua, niin se alkaa tällaisella sanalla. Olkaa siis Jumalan seuraaja niin kuin rakkaat lapset, vaeltakaa rakkaudessa, niin kuin Kristuskin rakasti meitä ja antoi itsensä meidän puolestamme lahjaksi ja suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Hän antoi itsensä suloisesti tuoksuvaksi uhriksi Jumalalle. Mutta se, mitä Raamatun Jumala tähtää, mihin on hänen tähtäyspisteensä, että tämä Messias Jeesua asuisi ihmissydämessä niin, että me voisimme olla Messiaan tuoksu tässä mätänevässä maailmassa, seurakunnan keskellä, ympäröivän maailman keskellä ja erikoisena haasteena meidän lastemme ja nousevan sukupolven kohdalla, että me voisimme olla Messiaan tuoksu tässä mätänevässä ajassa. Me luimme alussa pasuunan soitosta. Kun lähdette maassanne taisteluun vihollista vastaan, joka ahdistaa teitä, puhaltakaa torvilla hälytys. Silloin Herra teidän Jumalanne muistaa teitä ja te pelastutte vihollistenne käsistä. Me turvaamme tähän perheittemme, kotiemme, lastemme kohdalla. Me puhallamme torviin Herran vuorella. Kun se nyt tulee kerran lävitse, niin täällä on tänään tullut sellainenkin sähköposti, jossa rabbi kirjoittaa: Esa, minä puhallan pasuunaan tänä päivänä Israelissa sinun puolestasi. Jos ei tämä ole Israelin pyhän puhetta ja johdatusta, niin sitten ei mikään tässä maailmassa. Soittakaa torvilla hälytys hänen puoleensa, joka riisui aseet hallituksilta ja valloilta ja voimilta. Meidän Jumalan kansan ei tarvitse hävetä. Nämä syvyyden voimat, jotka tuhoavat meidän lapsiamme, ne on asetettu häpeän alaiseksi.
Ja Jeesus on riisunut niiden voiman aseista, kun me tartumme siihen voittoon, joka Golgatalla voitettiin meitä varten ja meidän lapsiamme varten nyt ja ikuisuutta varten. Soittakaa torvilla hälytys, älkää vaietko, Jumalan kansa huutaa Pyhä Henki. Ja sitten kun Paavali tulee viimeiseen kirjeeseen, lukuun Efesolaiskirjeessä, lukuun 6, lapset, olkaa vanhemmillenne kuuliaisia Herrassa, sillä se on oikein. Kunnioita isäsi ja äitiäsi on ensimmäinen käsky, jota seuraa lupaus, että menestyisit ja eläisit kauan maan päällä. Ja te isät, älkää kiihottako lapsianne vihaan, vaan kasvattakaa heitä Herran kurissa ja nuhteessa. Ja sitten tulee Herran sana orjille ja isännille. Ja sitten jakeesta 10, tämän valtavan kirjeen lopussa. Siinä on Paavali osoittanut Herran omat Jeesuksen veressä synnistä pestyt, että me täällä jo ajan alhoissa taistellessamme olemme hengessä jo taivaallisissa paikoissa. Niin kuitenkin Pyhä Henki palaa kuin takaisin maan päälle tähän taisteluun, jossa me olemme. Ja apostoli päättää tämän kirjeen. Lopuksi vahvistukaa Herrassa ja hänen väkevässä voimassaan. Pukekaa yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, voidaksenne kestää paholaisen juonet. Emmehän me taistele verta ja lihaa vastaan, vaan hallituksia ja henkivaltoja vastaan. Tässä pimeydessä hallitsevia maailmanvaltiaita ja taivaan avaruuden pahoja henkiolentoja vastaan. Ottakaa sen tähden yllenne Jumalan koko taisteluvarustus, niin että voitte pahana päivänä tehdä vastarintaa ja kaiken suoritettuanne pysyä pystyssä. Seisokaa siis kupeet totuuteen vyötettyinä, pukeutuneena vanhuskauden haarniskaan ja olkoon kenkinä jaloissanne, rauhan evankeliumin alttius. Ottakaa kaikessa uskon kilpi, jolla voitte sammuttaa kaikki pahan palavat nuolet. Ottakaa myös pelastuksen kypärä ja hengen miekka, joka on Jumalan sana. Tehkää tämä kaikki alituisessa rukouksessa ja anomisessa, rukoillen joka hetki hengessä. Sen vuoksi valvokaa kaikessa kestävinä ja rukoilkaa kaikkien pyhien puolesta. Ei raja-aitoja, ei että helluntailainen rukoilee vain helluntailaisen puolesta. Ei että vapaakirkollinen rukoilee vain vapaakirkollisen puolesta. Ei. Me rukoilemme Jeesuksen verellä ostetun Jumalan kansan puolesta. Niin kuin kirjoitettu on. Ja Paavali oli niin nöyrä, että vaikka näissä kirjeiden vastaanottaessa oli hengellisesti puhuin pieniä karitsoita Herrassa, niin sellaisillekin tämä nöyrä mies sanoi, ja rukoilkaa minunkin puolestani, että minulle kun avaan suuni, annettaisiin oikeat sanat julistaakseni rohkeasti evankeliumin salaisuutta, jonka vuoksi olen lähettiläänä kahleissa. Rukoilkaa, että puhuisin rohkeasti, niin kuin minun tulee puhua. Paavali ei sanonut, rukoilkaa, että tämä kahlen jo viimeinkin tipahtaisi jaloistani ja käsistäni. Hän sanoi, rukoilkaa, että kukaan ja mikään ei tuki minun suutani, vaan että puhun Herran sanaa niin kuin minun puhua tulee. Minä tarkistin muutamia, aivan pian sanomme aamen, muutamia raamatun käännöksiä. Tuo englanninkieliset raamatut kaikki sanovat sen, puhuvat tuoksujen vuoresta, jota me äsken katselimme. Niin tekee myöskin espanjankielinen käännös, jonka ostin juutalaisten tiedotuskeskuksesta Espanjassa muutama vuosi sitten. Tuo laulujen laulu on El Cantar de los Cantares espanjaksi, ja sen viimeinen jae 8, jae 14 kuuluu Corre, amado mio, como la gacela, o el
Tervatio por las montañas llenas de aromas. Tämä kuuluu, tämä ihana sana näin. Juokse, juokse, rakkaani. Juokse kuin gaselli, kuin pieni peura. Tule sinne vuorille, jotka ovat aromeista täynnään siellä vuorella. Herra, olkoon kiitetty, kun Jesuan Messiaan tuoksu saa olla meissä, niin tästä mätänevästä maailmasta nousee ihania voittopalkintoja Raamatun Jumalalle, Israelin pyhälle, ja meidän lapsemmekin varjeltuvat kaikissa näissä vaiheissa ja ovat meidän kanssamme kerran Isän kotona. Siihen Jeesus meitä kaikkia auttakoon ja siunatkoon. Aamen.